Et kyllä se niin pähkinänkuoressa niin meni, että meillä oli haave ja sieltä sitten toteutettiin se haave ammattilaisen elkein. Honkavuoren Mika ja yrittäjä olen ja täällä Hattulan Kauksaaressa asustelen. Niin, tässä ollaan nyt 1,5 vuotta asuttu ja uudis kohde rakennettiin meidän perheelle tarpeita varten. Kalusteet Tukulta tuli meille käytännössä kaikki kiinteästi asennetut kalusteet. Vaimo valitsi lähinnä sitten materiaalit ja muut, että meillä on tässä keittiössä ja vessoissa suosittu tätä kiiltäväpintaista materiaalia, valkoista lähinnä ja sitten muissa tiloissa, kodinhoitohuoneessa ja tuolla on sitten mattopintasta. No kyllähän aina kun rakentaa lähtee, niin ne oli niin hyvin tarkkanakin mielessä mukamas. Ja hyvin oli tiedossa ne, että mitkä ei toimi. Ja siitä sitten näiden ammattilaisten kanssa lähti muokkaantumaan pikkuhiljaa, että mikä on mahdollista. Ja tässä takana näkyy muassa tuo apteekkarin kaappi, joka oli ehdoton vaimolle, että ilman sitä ei keittiö rakenneta. Sen ympärille sitten kasaantui muuten. Käyttöön helpottavia tekijöitä tuli nuo alalaatikostot muun muassa, mitä me itse oltu oivallettu, että se oli se ammattilaisen tuoma lisä tähän, että ne on osoittautunut käytännössä kyllä tosi näppäriksi. Ja muutamia muita tämmöisiä pieniä asioita, joita ei itse edes oikeastaan tiennyt olevan tarjolla. Ja se, että Kalustetukulla ymmärrettiin, mitä me haettiin niillä meidän omilla ajatuksilla. Ja he osasivat sitten opastaa meitä niin kuin käytännön toteutukseen. No kyllä se meidän ajatuksien mukaan niin Kalustetukun hintalaatuisuus oli meille ainakin paras. Ja en epäile, etteikö se ole sitä muillekin. Että laatu on loistavaa ja hinta oli järkevä.